Tää video alkaa tästä. Ja tän videon tykkäystavoite on, mennään vähän helpommalla, 566 tykkäystä. 567. Ja mitä te näette seuraavaksi, niin on se, mikä kiteyttää mun ja Nuutin viimeisen 72 tunnin elämän. Fortnite Battle Royale. Nyt sun on pakko voittaa. Kolme tyyppiä jäljellä, ja Nuutti on yksi niistä. Nyt ei mitään paineita. Ai vittu! Enkä saanut edes sitä. Mä käyn pissaamassa ja näytän Nuutille, miten tää tehdään. Tiedätkö, mitä voin tehdä? No. Gorilla mode. TVOta ennen Fortnite-matsia. Mitä? Täytyy tehdä, mitä täytyy tehdä. Mitä tänään on? Tähän ollaan tultu. Salitavoitteet, kaikki on heitetty menemään. Nyt olemme saaneet kaikki valmiiksi. Meillä on tässä PVO otettu. Seuraavaksi hypätään tonne Battle-bussiin. Meillä on tänään vuorossa 1x1 all-voitto ennen meidän kyykky- ja penkkitreeniä. Haluatko sä Nuutti vähän avata, mitä me ollaan tehty viimeiset 72 tuntia? No mä voin avata hieman, että ehkä tästä äänestäkin vähän jo kuuli, niin olemme olleet Elmerin kanssa flunssassa, tai niin kuin nenä on ollut tukossa ja tollaista. Niin me ollaan viimeiset 72 tuntia varmaan pelattu Fortnite ja About Put. Mä en ole käynyt reenaamassa viimeiseen 3 päivään. Niin. Mä oon pitänyt 3 lepopäivää, mikä käytännössä tarkoittaa jo sitä, että mun on ihan turhaa yrittää mitään yli 300 yhteistulosta tulevissa tammikuun SM-kisoissa. Peli on jo menetetty, niin laji on vaihdettu. Jos se yksi title oli, että alan pelaamaan työkseni, niin mä oon oikeesti harkinnut nyt sitä, että tässä on tullut sen verran pelitunteja, että pitäisikö oikeesti aloittaa vaan niinku. Siis me ollaan Elmerin kanssa viimeiset 3 päivää, niin me ollaan oikeesti ollut täyspäiväisiä pelaajia. 12 aloitettu ja pelattu sinne 6 about asti. Mut mä ajatin tän mun PVO-oton... Onks toi Tinderi? Ei, toi ollut Tinder. Ajatin tän mun PVO-oton älykkäästi sillä tavalla, että PVO on, että se on täydessä efektissä, niin menee noin 10-15 minuuttia. Niin siinä vaiheessa, kun siinä on 3 pelaajana jäljellä, niin mun PVO kikkaa täysin. Ja siinä vaiheessa ne rokataan tää. Aista pysyä. Ei mitään, me sanottiin, että me tullaan ottaa voitto. Vaattiin voittaa ja täällä on kruunu päässä. Äijä, kello on vittu 21.17. Tää jätkä ihan pitun aktivoitunut tähän peliin. Niin kauan saa yleensä jatkaa kuin voittaa. Ha, ha, ha. Uutisjorkki 69. Are you serious right now? Olis pitänyt ottaa kauempaa. Bray. Mitä sä just sanoit tästä riisinkeittämistä? Toi on oikeesti aika törkeen hyvä laite. Niinku ihmisetkö sanoo, että joo, pystyy kattilassakin tekemään riisiä. Totta kai voi, mutta come on. Nytkin me ollaan menossa salille. Mä laitun 2 tunnin päästä silleen, että kaveri käy tekemään riisiä. Sä olet just äsken tietää, kun mä kerron, että tässä on tämmönen ominaisuus. Illalla silleen. Mä laitan sen niinku illalla valmiiksi silleen, että aamulla kun mä herään, niin mulla on valmiina riisiä. Sitten sen 8 tuntia. Niin. 8 tunnin huijolla. Tänään on ensimmäinen reeni 4 päivään. Eikä ainoastaan se, että mä oon pitänyt 3 päivää taukoa, vaan myös se, että mä unohdin mun polvilämpärit ja mulla on tänään kyykkypäivä. Superraava. Tänään me ei kyykätä raakana, vaan raakana. Kyllä me käytetään silti vyöt. Eli ei niinku ihan raakana. Se on raaka. Niin. Purkissa kuin mun BBQ-kastike. Tuo näyttää syötävällä. Tuo on tommonen, mitä sä pisät johonkin sun makaronia ja jauhelihan päälle. Tää on voi chillattaa se tälle, eikä sitä valuu. Sitten mä haluan tänään tiskuja vähän. Mä ikinä tiskaa, kun mä istun tiskin päällä. Mutta, mä otan tälle lepa. Kuinka siistiä? Toihan on törkeä siistiä. Ei tarvi sinne. Koska mulla on semmonen pullo, mitä mä joudun, tiiäks, niin kun mä otan sitä kiinni, niin mä joudun silleen kääntämään se. Ne. Ja sitten tiputtaa sitä. Onko siinä joku korkki vielä? Joo, sit siinä on semmonen korkki, mikä pitää, sen voi laittaa kiinni, mutta se on yleensä mulla auki. Tää on 4 kertaa tehokkaampi poistamaan pinttynyttä rasvaa. Mä oon sekoittanut tässä näköjään kanoja tänään. Eikö oo? 4 kertaa tehokkaampi. Muuten hyvää, mutta sun tekniikka on kyllä väärä. Minä, joka en omista tiskikonetta, niin mä kerron teille nyt yhden. Tää on viimeinen juttu liittyen tiskaamiseen. Kun te tiskaatte, niin mitä Nuutti teki niinku amatööri, niin sen sijaan, että sä laitat sitä tähän, niin tehkää näin. Tästä johtuen te voitte tiskata nyt ensin tän lusikan. Te voitte ottaa nämä sakset
ottaa vielä tämän veitsenkin. Heitä tää voi. Ja nyt te opitte mun vlogista myös, että miten te tiskaatte tehokkaammin. Joten miettikää sitä. Tämän päivän pre-workout-pillerit. Mä en muista, koska mä oon viimeksi pitänyt näin pitkän tauon reenaamisesta. Varmaan viimeksi mulla oli korona ja siitäkin on vuosi. 3 lepopäivää putkeen. Eikö sulla ollut silloin, kun se olisi kisa, niin sä olit joku viikon reenaamatta? Tällä hetkellä SM-kisoihin on vielä jäljellä 28 päivää ja 3 tuntia, joten nyt on korkea aika alkaa reenaamaan, vaikka nenä vähän vuotaa. Tämän päivän agenda. Raaka, kyykkyjä, ilman polvilämppäreitä. Selkää. Tää se hauis käytänä alas. Et vitussa saa. Et saa kyllä sinäkään. Se on 140 kiloa. Tosi miehen kyykky. 3 levyä, ei polvilämppäreitä, ei vyötä. Yllättävän painava. Domsit jaloissa. On istunut oikeesti 3 päivää putkeen, eikä on liikkunut yhtään minnekään. Toinen tärkeä asia. Mä en käynyt PVO-paskalla, mikä vaikuttaa voimatahoihin. Se on suora merkki siitä, että sä et ota sun reenejä tosissaan ja kakkaa. Kyllä. Tänään täytyy sanoa, että tää on vähän tämmönen perseilyreeni. Tullaan kipeänä takaisin salille ja ei oo kamoja mukana, joten otetaan tänään mitä voidaan. Me tultiin kuitenkin salille ja me ollaan täällä kaikki parantamassa itseämme. Kässä miten kyykkäs. Oho, paljon sun autit maksaa? Paljon mun outfit maksaa. Mm. Liftakengät. Ne on omat. Ei maksanut mitään. Mikä nää on? Energeticsin shortsi. 20. Naikin paita. Pöllitty. Mitä? Kuulokkeet. 50. Paljon sun outfit maksaa? Mä oon ottanut pitkä tätä kysymystä. Lähetään alhaalta. Kengät. Ei mitään hajuu. Heitä ne joku summa. 150. Gymshark Hold. 40. 40. Okei. Me olemme Nuutin kanssa lähes nyt aamutreenille. Eilen oli kyllä aivan vitun paska treeni, mutta ei ollut kyllä tarkoituskaan olla mikään hyvä, koska olin 4 päivää treenaamaan. Nyt täytyy saada jotenkin kytkettyä tämä muukaan jännyt heikkous tässä kipeyden aikana ja alkaa valmistautumaan nyt SM-kisoihin, joten tänään teemme maastavetoja ja sen jälkeen käsipumppitreenin Nuutin kanssa. The rain, 'cause I'm thirsty for your love. Dancing underneath the skies of lust. Yeah, feed the rain, 'cause without your love my life ain't nothing but this carnival of rust. Come feed the rain, 'cause I'm thirsty for your love. Dancing underneath the skies of lust. Yeah, feed the rain, 'cause without you love my life ain't nothing but this carnival of rust. Mitä seuraavaksi? Seuraavaksi teemme ylätali ja sen jälkeen otetaan ihan saatanan nopea käsipumppi Nuutin kanssa, koska meidän täytyy päästä uuden vuoden viettää. Mitä sä haluat sanoa ihmisille? Train to failure. Yeah.